Eli mä oon Pelaman ja mä teen tällaista esittelyvideota mun YouTube-kanavalle, että mä teen pelivideoita, vlogeja ja vaikka jotakin random juttuja, voin tehdä peliarvosteluja vastaavaa. Mitä mä keksisin? Niin omistan Pleikka 4, 3, 2, ykkönenkin on jossakin. Kolmosella en voi kuvata mitään, koska ei ole camera captureita vastaan. Sitten mulla on läppäri, voin pelata sillä minejä ja jotain ilmaisia kauhupelejä, joita voin saada. Jahka saan 2 aivosolulla niin ladattua camera capturen, ei kun siis screen capturen ja facecamia on turha odottaa ainakaan kovin äkkiä. Sitten Pleikka 4 voisin tehdä GTA 5 tai Destinystä näin lähinnä videoita. Voin tehdä vaikka AVstakin, kunhan saan ensin sen hankittua jossakin tässä talven aikana, eli siinä tykäkkää. Ja vielä sellaista sanomista, että olen 15-vuotias ja asun Rovaniemellä. Ja koska olen 15-vuotias, omistan mopokortin ja mopon. Ja voisin näyttää sen teille toisessa videossa sitten hiukan keväällä, koska se on nyt tuolla jossakin. Ja en edes tiedä, missä moponi avain on. Että sellaista.